Heikki Tikamäki, ennustelaskentayksikkö Eläketurvakeskus. Me tehdään pitkän aikavälin eläkelaskelmia jopa 6 tai 70 vuoden päähän. Ne ei ole varsinaisia ennusteita eikä muutakaan kristallipallotouhua, vaan kyse on tämmöisistä trendilaskelmista, mistä käy ilmi, mihin nykyinen eläkelainsäädäntö johtaa, kun tehdään oletuksia väestö- ja talouskehityksestä. Nämä laskelmat auttaa löytämään eläketurvan kehittämistarpeet ja riskit. Mä itse tykkään tämän työn itsenäisyydestä. Mä saan käyttää aivoja ja tehdä nämä laskelmat parhaaksi katsomallani tavalla. Se ei kuitenkaan tarkoita, että näitä joutuisi ihan yksin tekemään, vaan kollegoilta aina saa apua, kun menee sitä pyytämään. Eläkelaskelmien tekijänä saa katsoa maailmaa monista eri näkökulmista. Makrotasolla arvioidaan esimerkiksi väestön kehitystä ja eläkesijoitusten tuottoa. Toisaalta me simuloidaan myös yksittäisten ihmisten elinkaaria, työllisyyttä ja eläköitymispäätöksiä. Tämä laskentatyö on tosi tärkeää yhteiskunnallisesti, koska eläkkeethän koskee meitä kaikkia jossain vaiheessa. Ja sen takia on tärkeää, että niiden kehittäminen perustuu mahdollisimman hyvään tietoon.